Bueno, li veig. Mahtakohan tää kaikki kuulua? Halo, halo, halo. No kyllä kuuluu, hyvin kuuluu. Mä tässä vielä katselen, että mulla on kaikki täällä kunnossa, kun mulla on tässä MacBookia auki. Kiitos Teemu Peltomaa, Ollovista, Tattis. Odotellaan tässä vähän aikaa, että jengi tulee paikalle. Ja sitä rataa. Plus mun pitää ehkä vielä katsoa mun ohjekirjasta tämän päivän ohje. Niin ihan rauhassa hengailkaa siellä. Mutta voitte kertoa, kuuluuko ääni hyvin ja mitä teille kuuluu tänään lauantaina. Pyöriikö striimi hyvin vai pitääkö tehdä jotain? Onko ongelmia? Sanokaa, että mikä on bugi. Mä en ole pitkään aikaa nimittäin puhelimella striimannut ja tollaista puhelimella mä en ole striimannut ikinä. Mulla näyttäisi vähän itselle, että ehkä pätkii. Niin, pätkiikö teille? Joo. Tämän päivän ohje. Missäs täällä ohjekirjassa se meikällä on? Se onkin kätevästi, sitä ei oo tässä. Hyvin toimii, hyvä bugi. Hyvä. Mä pyydän Anninalta tästä välissä, että sä lataas ton pizza-apin sen puhelimeen. Annina, voitko lataa pizza-apin sun puhelimeen? Koska siis mä striiman tällä puhelimella, niin se ohjehan tietenkin tuolla puhelimessa. Ja tällä ei nerokkaalla nopealla aikataululla, niin en todellakaan sitten sitä sieltä muistanut ottaa. Mutta siis jos joku haluaa tehdä pizzaa tänään, tässä aikaa, niin se onnistuu. Tarvii vettä, kuivahiivaa, jauhoja ja suolaa. Ja jos on jauhovalikoimaa kotona, niin mielellään 00 jauhoja. Mikä näistä pizza-apeista pitää ladata? Se on semmonen pizza. Näitä on pizza-ap ja pizza plus. No se plus. Mut siis sanokaa ehdottomasti, jos pätkii jossain vaiheessa. Koska mulla näyttää niinku, että täällä siirtonäpöys on vähän nyt heikko. Niin jos tulee jotain ongelmia, niin sanokaa ehdottomasti, niin korjataan. Mitä tänne pitää nyt syöttää? Mä käyn hakemaan Anninalta ton puhelimen tuolta, niin voidaan katsoa se ohje. Eli on olemassa tämmönen pizza-appi, tarkentaskohan. Tarkentaa vähän heikosti, mutta tää on siis pizza-app, P-I-Z-Z-app ja plussa. Ja tän pystyy lataa iPhoneille ja Androidille. Ja tällä mä yleensä lasken ne ohjeet, koska mä teen tuolla niinku leipurin prosentilla, mikä tarkoittaa suomeksi veden ja jauhon suhdetta, niin sillä aina taikinat. Niin voitte ladata sen puhelimen, jos haluatte ladata. Ja jos joku kaipaa apua, niin laittakaa tuolla chatissa, että mitä pitää kirjoitella. Mutta tänään tehdään siis kuuen pallon taikina. Otetaan tuolta kynä. Kuuen pallon taikina ja laittaa, että yhden pallon koko on 260 grammaa. Ja toi leipurin prosentti, eli sen veden ja jauhon suhde, niin laitetaan tänään, että se on 65. Mitä lähempänä on 60, sitä helpompaa se on työstää. Ja mitä lähempänä on 70, niin sitä vaikeampaa se on työstää, koska lähempänä 70 se menee niinku lötkömmäksi, semmoiseksi tosi niinku lieruksi melkeinpä. Niin siellä loppupäässä voi olla, että joku 66 tuntuu vielä hyvältä, mutta 67 voi olla jo paha. Mutta tehdään 65, koska mä tykkään siitä. Ja sitten me tehdään sillä, että täällä kysytään huoneen lämmössä kohotusta ja jääkaapissa kohottamista. Niin me tehdään sillä, että me kohotetaan
12 tuntia huoneen lämmössä ja 12 tuntia sitten tuolla kylmässä. Me kohta näitä. Täältä asetusvalikosta, niin täältä pystyy sitten hakemaan ton niin kuin lisävalikoja, niin täältä pitää hakea toimois toi kylmäkohotus. Se ei näy automaattisesti tuolla. Niin laitetaan siihen sitten kans 12 tuntia. Ja tässä myös kysytään sun jääkaapin lämpötilaa sekä sun huoneen lämpötilaa, niin kannattaa mahdollisimman tarkasti laittaa nämä. Jos se jääkaapissa on lämpötilaa mittaria, niin kannattaa laittaa vaikka joku +5. Nämä lämpötilat on sillä lailla tarkkoja, että nämä vaikuttavat kaikkeen raaka-ainemääriin. Ja sitten täällä vikana kysytään jauhotyyppiä. Ja jos käyttää kuivahiivaa, niin se on toi idy. Ja sitten tää laskee sulle, että kuinka paljon. Tän tarkentaa tosi huonosti. Mutta tää laskee sulle kokonaisena sen taikinapallon koon. Ja sitten paljon sä tarvit sinne jauhoja. Ja paljon sä tarvit sinne vettä ja suolaa ja hiipan. Ja mä kirjoitan nyt näitä tähän ylös, että mun ei tarvitse Anniinalta kohta kysyä. Eli tänään 6 palloon menee 929 grammaa jauhoja. Vettä menee 604 grammaa. Suolaa menee 28 grammaa. Ja kuivahiivaa menee 0,5 grammaa. Jos joku nyt siellä tekee taikinaa ja kaipaa vielä näitä lukuja tai haluaa itse laskea, niin sanokaa vaan, niin voidaan pysähtyä. Tai jos on jotain kysyttävää, niin saa siis kysyä. Mä ajattelen, että kun mä kuitenkin teen tämän pizzataikinan tänään, niin se nyt on ihan sama pistää tämä striimi päälle. Ja jos joku sillä nyt innostuu pizzan tekemisestä, niin miksipä ei tässä samalla sitten voitaisiin tehdä yhdessä pizzaa. Mä Anninalle tämän puhelimen takaisin. Ja kerron sitten vaikka vielä kohta uudestaan noi ohjeenmäärät tälle päivälle. Paitsi jos haluat itse laskea, niin laske vaikka tässä välissä. Joku laittoi mulle viestin. Mukavaa kyllä, että siellä on katsojia, koska on kiva, että vaikka on valmis tekemään vain itselleen, niin sitten on kiva, että siellä on myös muitakin. Kirjoitan vielä. Noin, eli kerrotaan vielä uudestaan. Eli jauhoja tänään tulee 929 grammaa, vettä 604 grammaa ja suolaa 28 grammaa ja kuivahiivaa 0,5 suurin piirtein. Ja jos joku nyt tekee siellä sitä pizzaa samalla ja tarvitsee... Nyt on hyvä aihe, tuli vakoilleen. No tervetuloa. Hyvä. Jos joku tarvitsee esimerkiksi, että mä muutan ton 929 grammaa jauhoja nyt jostain syystä teille, niin teseiksi, niin sanokaa vaan. Ja meikillä näköjään pätkii tuo striimi ihan kunnolla, niin sanokaa heti siellä chatissa, jos on jotain ongelmia, koska musta tuntuu, että mun koneella on nyt ongelma. Mutta tarviiko kellekään muutella siis grammoja deseiksi vedessä tai jauhossa? Mulla itellä on tämmönen Oonin tämmönen puntari. Tässä on isompi puntari ja sitten pienempi puntari. Ja tällä pienemmällä puntarilla mä yleensä otan sitten kaikki niinku kuivahiivat ja suolet. Ja tällä isommalla sitten tietenkin aina jauhot. Mutta ymmärrän, että kaikilla ei niinku tämmöstä oo. Tää on aika kallista, 50 euron puntari. Niin. Semmoiset 10 euron puntaritkin on siis ihan hyviä, mutta ne ei niinku mittaa pieniä määriä kovinkaan tarkasti. Tai vaikka jos mittaat sillä hiivaa, että se olisikin 1 gramman niinku tarkkuudella, tai 0,1 gramman tarkkuudella se puntari, niin siihen pitää kaataa sitä hiivaa todella hitaasti ja sitten odottaa, että se tasoittuu se puntari siinä välissä.
Mä pääs refreshaan ton mun oman striimi-ikkunan tosta. Mutta joo, siellä on vissiin kaikki hyvin niille, ketkä tekee. Ei haittaa, jos saa deseissäkin. Okei, no hei, tehdään niin, että mä mittaan ne itse ja sitten mä laitan samalla ne vielä deseissäkin. Niin, sit ainakin olisi suurin piirtein helpompaa ehkä, koska ymmärrän, että kaikilla ei ole tämmöistä puntaria. Ei ollut mullakaan nimittäin alussa. Mutta mulla on jauhana kaputon jauhoja. Tää on tämmönen ihan sairaan iso jättisäkki. Ja tää on siis sama, mitä on kaputon punainen jauho kaupassa, mutta tää on tukkuversio. Ja jos tämmösiä tukkuversioita haluaa, niin Keskon kaupoista, eli K-Marketit, City Marketit, K-Supermarketit, niin kannattaa kauppialta kysyä, että voisiko se tilata sulle tämmösen ison säkin, jos tekee paljon pizzaa. Ja tosta pystyy leipoa siis myös pullaa ja leipää ja kaikkea semmoista. Niin, jos kiinnostaa, niin kannattaa kysyä, koska tää tulee paljon edullisemmaksi. Yleensä ne kaputon kilonsäkit maksaa sen reilu 2 euroa, mutta toi säkki on, onko toi jonkun vähän vajaa 40. Ja pahoittelut, jos kuuluu jotain outoja huutoja, meidän yläkerran pojilla on ilmeisesti taas bailut käynnissä, niin sieltä voi kuulua vähän epämääräisiä juttuja. Mutta aloitetaan siis, mä otan pizzataikina aina sillä, että mä otan kuivahiivan ja veden. Ja nyt kun mä kaivan mun ison astian vielä täältä, eli ota vettä ja kuivahiivaa nyt sillä lailla lähelle ja astiat sitä varten. Mulla on tämmönen iso, ihan järkyttävän iso, tää on 8 litran kulho. Mä yleensä teen tähän taikinan, mutta sulla voi olla ihan mikä tahansa kulho. Ei oo väliä. Sen mä haluan niin kun sanoa näissä pizzahommissa, että mä vaikutan semmoselta ehkä vähän hipistelijältä nykyään, koska mä oon tehnyt tää viime heinäkuusta asti. Ja mä oon ostanut parempia tarvikkeita aina niin kun vähitellen. Ja ei kannata liikaa niin kuin takertua siihen, että nyt ei ole hyviä kamoja ja näin. Että mullakin on sähköuuni, mulla ei ole pizzaonia, vaikka mä sen haluaisin. Niin ei kannata lopettaa sitä tekemistä siihen, että nyt ei ole niin kuin hienoja välineitä. Vaan jos innostuu, niin sitten pikkuhiljaa ja käyttää niitä välineitä, mitä kotoa löytyy. Se kannattaa muistaa. Mutta käännetään vähän tätä kameraa tänne. Olisikohan siinä hyvä. Ja tää on vähän huono siltä osin tää mun tää on liian iso tää pohja. Niin mitataan tän kautta. Elikkä ensimmäisenä vesi, ja mä otan nyt täältä vähän jonkun pienemmän astian. Toi sopis tohon. Ja mä mittaan tän nyt eka itelleni tähän grammoina, niin mä sit kerron kohta mitä se on deseinä. Ja tärkeetä tässä, sori kun teette nyt mä mun naamaa, mutta siis tärkeintä tässä hommassa on se, että käytätte kylmää vettä. Niin kylmää vettä kuin hanasta tulee. Ja se sen takia, että lämmin vesi, kun se yhdistyy siihen hiivaan, eli nyt yhdistetään kylmä vesi ja hiiva ekana. Kun jos te laitatte sen hiivan siihen kuumaan veteen, niin sehän lähtee käymään heti ja käy sillä nopeasti. Nyt on tarkoituksena, että se hiiva ei käy nopeasti, eli kylmää vettä. Ja meidän kaikki mittakannut on näköjään hävinnyt tänne jonnekin, ne käytetään tälleen. Käytetään tämmöstä typerää astiaa. Ja mitta on tosiaan nyt eka tän grammoina, niin te jotka tarvitte desejä. Elikkä 604. Vähän meni yli, ei se haittaa. Kaadetaan se takas tänne. Tässä nimittäin pitäisi olla mittataulukko. K
8, 7, 6, 5. Se on tota, niin, ihan pikkusen yli 6 desiä. Ihan siellä ihan naftisti yli 6 desiä. Niin suurin piirtein siis näköjään on tosiaan niin, että vesi painaa noin 100 grammaa per desi. Elikkä vähän yli 6. Mä voin tässä vaikka vähän aikaa samalla ootella, kun siellä mittaillaan vesiä. Jos se joku tekee samaa aikaa ja meikä juoksee täällä hirveätä vauhtia eteenpäin, niin sanokaa, niin meikä vähän sitten stoppaa jossain vaiheessa. Ja sit laitetaan tosiaan tää vesi tänne, mihin oot tekemässä sen taikinan. Noin, meillä on vesi siellä. Ja seuraavaksi sitten se hiivapuoli. Mulla on tää hiiva tämmöisessä umpinaisessa rasiassa. Ja mä kerron teille pienen salaisuuden, jos teette paljon leivotte asioita. Mä oon ostanut tämmösen 0,5 kilon hiivapaketin. Tää on tämmönen. Tää on tämän värinen ja sit semmonen ruskeakullavärinen paketti. Tää maksaa jonkun alle 3 euroa. Ja tässä on kuiva hiivaa 0,5 kiloa. Ja semmonen sunnuntain paketti, missä on ihan muutama pussi, niin sehän maksaa siis aivan järkyttäviä hintoja. Niin jos haluatte säästää rahaa ja teette paljon pizzaa, niin ostakaa tämmönen. Tää säilyy, tää on ollut mulla nyt monta kuukautta. Tää säilyy tosi hyvin, kun tän paketoi rullaa näin. Laittaa kumilenksulla tästä ympäri. Tai sit esimerkiksi mulla on tämmösiä nipsuja. Niin laittaa sen tällä nipsulla tällä kiinni. Ja sit laittaa sen tänne, ilmatiiviseen astiaan ja jääkaappiin. Niin tää pysyy ihan tosi hyvän. Tää on ollut mulla nyt tosi kauan. Ja sit nyt kun mietitte, että teillä ei ole välttis sitä puntaria ja te nyt tarvitte sitten sitä kuivahiivaa sen 0,5 grammaa, niin tai siis ei 0,5 grammaa, vaan mitä se oli? No, mä ehkä nyt laittaisin tähän niin kuin, suurin piirtein ehkä niin kuin 2 teelusikallista. Mä en yleensä luota tuohon pizza-apiin siihen niin kuin kuivahiivamäärää, vaan suurin piirtein niin kuin laittaisin tähän niin kuin 1 tai 2 teelusikallista. Mieluummin kuitenkin laittaa, kun harjoittaa näitä pizzahommia, niin sillä on niin kuin enemmän sitä hiivaa kuin vähemmän hiivaa. Mut nyt en tarkoita koko kuivapussillista. Elikkä 0,5 grammaa kuivahiivaa olisi niin kuin aivan järkyttävän vähän. Ja se kyllä riittää, mutta mä aina tykkään ottaa itse varman päälle. Niin mä näytän nyt teille, kun mä löydän sen mun tuolla. Tässä Oonin puntarissa on mukana tämmönen kätevä juttu, mihin voisit kippaa ton. Elikkä jos olisi 0,5 grammaa hiivaa, niin se olisi tosi vähän. Tää on jo nimittäin 1,5 grammaa tää. Niin me tehdään nyt niin kuin mä aina teen, että me laitetaan 6 grammaa hiivaa. Eli jos sulla on 12 gramman pussi, niin laita puolet. Tai sit mittaa 2 teelusikallista. 1 teelusikallinen on 3 grammaa. Ja sen jälkeen tämä kuivahiiva heitetään tänne kylmän veden sekaan. Noin. Ja se, miksi mä käytän niin kuin varsinkin talvella ehkä vähän ekstra hiivaa, jokaisella tietenkin omat mieltymyksensä, mutta mä oon huomannut, että talvella Suomessa lämpötilat vaihtelee tosi paljon, ihan huoneen lämmössäkin, ja se vaatii hiivalta aika paljon. Niin tota, 12 grammaa ei kannata laittaa, mutta kannattaa uskoa niitä pieniä määriä. Nyt nääkin on vähän tämmöset, että nää oppii tekemällä.
Sen jälkeen sekoitetaan tää hiiva tänne. Tällä kunnolla. Dispilälle. Ei tarvii alkaa vatkaa millään sähkövatkaimella, vaan niin, että se kuiva hiiva on jäänyt tänne. Veteen kunnolla sekoittunut. Elikkä sit sulla on vaan tämmöstä harmaata liikkua täällä. Onko kaikki vielä mukana, ketkä tarvitsee olla messissä? Ketkä tekee taikinaa samalla? Hihkaskaa vaan, jos menen tosiaan liian nopeasti, niin meikä pysäyttää sit vähän himmaa tahtia. Nyt meillä on tosiaan täällä tää hiiva ja vesi. Niin sen jälkeen me tarvitaan vähän jauhoja. Ja vähän jauhoilla mä tarkoitan sitä, että meidän pitäisi saada tästä nyt vähän semmonen niinku lettutaikinamainen. Ja mä mittaan teille taas jauhot. Jauhojen määräkin vähän riippuu, tai siis se paino riippuu siitä, mitä jauhoa on olemassa. Mutta mä mittaan nyt tässäkin desiksi, jos siellä joku tekee teseinä, ei ole vaakaa, niin ei nyt jää sitten tästä kiinni tämä homma. Laitetaan tuohon noin 929. Nyt on kyllä, meikällä on kyllä tätä kohta jauhoa täällä joka paikassa. No, onneksi aina voi imuroida. Tuo 500. Tietenkin heti voin ottaa tuosta desimitaa, mutta aina voi uudelleen laskea. Noin. Toki jos on nyt se kilopaketti siinä suoraan, niin jos uskaltaa, niin heittää vaan sen kilopaketin, mutta tietenkin mieluummin aina mielellään ottais kunnon painot niistä ja määrät, mutta sanotaanko näin, että sitten kun on tehnyt tarpeeksi monta kertaa pizzataikinaa, niin sä alat jo ymmärtää, että minkälainen se oikea tuntuma on. Katsotaas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, noin 14,5 desiä. 14,5 desiä. Jauhoja. Ja laitetaan tästä nyt eka tänne kulhoon, laitetaan 1 desi ja laitetaan 2 desiä. Noin. Ja sitten katsotaan, että tuleeko tästä semmonen lettutaikinamainen. Vähän on vielä litkua. Laitetaan vielä 3. Laitetaan 4. Nyt
No niin, eli laita sinne 4 desiä jauhoja. Sitten tulee tämmönen löysä lettutaikina. Ja ota kunnolla noi reunat täältä pois, että sinne ei jää tota jauhoa tonne reunoille. Ja tää me tehdään nyt sit sen takia, että me halutaan, että toi hiiva alkaa käymään tuolla. Me halutaan, että se hiiva alkaa käymään siellä sen jauhon kanssa, eli tekemään sitä työtä siellä valmiina. Ja tässä me vaiheessa nyt odotellaan ehkä semmoinen 10 minuuttia suurin piirtein. Eli odotellaan tuohon 5 yli asti. Ja tässä vaiheessa, jos on jotain kysymyksiä, niin saa kysellä. Meikä on täällä valmiina vastailemaan kaikkiin mahdollisiin kysymyksiin. Tätä taikinaa ei tarvitse peittää millään astialla, tai siis millään liinalla eikä semmoisella. Ja tässä vaiheessa voitaisiin mittaa toi suola. Voi senkin kertoa, jos tarvitsee. Heti kun mä löydän mun suolen. Voin kertoa ton suolan määrän teelusikoissa. Voi myös laittaa vähemmän, mutta mä itse tykkään laittaa ton ohjeen antama. Mä unohdin laskea, miksi te ette sanonut mitään? 1, 2, 3, 4. Noin 5. 4,5. Pikkasen vajaa 5. Pikkasen vajaa 5 ja älkää laittako tätä suolaa mihinkään. Tää näyttää aika järkyttävältä määrältä. Se on iso määrä. Älkää laittako sitä tuonne taikinaan. Antakaa sen vaan nyt olla. Se tulee käyttöön myöhemmin. Mutta onko jollakin herännyt jotain kysyttävää aiheesta? Tää on kyllä ihan mukavaa tehdä tälleen hölpötellen tässä tää pizzataikinaa ja varmaan uppaan tän sitten jonnekin YouTubeenkin myöhemmin. Jos joku haluaa sitten katsoa, tai kyllä näitä vitsistäkin sitten löytyy jonkun aikaa. Mä oon näköjään tässä kokkitakki, se kyllä tois mä ikää. Tosin meillä se semmonen kokkitakki olisi, jossa ei olisi vähän jotain roskia. Joo, meillä on vielä 5 minuuttia vähän reilu aikaa odotella tässä tätä taikinaa. Sinne pitäisi pikkasen ilmestyä semmoisia niinku kuplia, ei mikään kiljupönttö, eikä mikään semmonen niinku, että se niinku tulee yli täältä, ei mikään semmonen, vaan siellä täällä pieniä kuplia, ihan semmoisia mini riikkisiä. Jos siellä ei näy mitään kuplia, ei siis se on niinku aivan semmonen peilityyli, semmonen oikee vesilääry, niin sit se on pilalla. Ja se tarkoittaa sitä, että jos sille kuplaa, niin se hiiva ei käy siellä ollenkaan. Ja tämän alkuvaiheen tarkoitus nimenomaan onkin se, että me nähdään myös, että se hiiva alkaa käymään siellä. Ja että siitä taikinasta tulee jotain. Koska jos se hiiva ei käy, niin mitä me tehdään pizzataikinalla, jossa ei ole hiivaa, joka ei siis kohoa. Niin tämäkin on vähän sitä varten. Jotkut tekee niin, että ne heittää vaan kaikki tänne näin, plats, ja tekee sitten taikina. Sekään ei ole väärä vaihtoehto, mutta mä oon joskus käyttänyt hiivaa, joka ei toiminut. Se oli siis kuollut. Hiivakin voi kuolla pois. Niin se on vähän kiusallista sit siinä 24 tunnin kohdalla, kun sä haluisit jo syödä sitä pizzaa, niin sit sä oot sillä lailla, että damn it, tää hiiva oli kuollut, tää ei kohonnut mihinkään, mitäs nyt tehdään. Niin se on sit niinku, se on vähän huono juttu. Meistä ei kukaan halua joutua siihen tilanteeseen. Vielä 5 minuuttia, aika kuluu hitaasti. Mulla näkyy täällä ihan pieniä kuplia. Ne on niin pieniä kuplia, että ne ei edes näytteen kameralla. Yksi iso kupla. Sitä ei kannata sillä lailla hirveästi sörkkiä, eli antaa sen rauhassa tehdä niitä kuplia. Ja mä tykkään pizzataikinassa siitä,
että antaa sen pizzataikinan niiden aineiden itse tehdä se työ. Eli vaivataan kyllä sitä pizzataikinaa, joo, mutta niin kun, ei liikaa työstä sitä, koska vaarana on aina se, että jos sä liikaa lähdet sekoittelemaan sitä, niin sä vaan aiheutat se, että ne ilmat katoaa kuin pierusahara, ja sit sulle ei ole koskaan niin kun, niitä ilmoja siellä pizzassa. Elikkä annetaan sen mahdollisimman paljon sen niin kun, hiivan ja jauhon, ja sit jos laittaisi sokeria, hunajaa, niin sen tehdä se duuni. Sitä varten ne raaka-aineet, sitä varten se hiiva on siellä, että se tekee sitä duunia. Niin se osaa kyllä tehdä sen niin kun, melko pitkälle ihan ilman, että me niin kun, puututaan siihen missään vaiheessa. Ja varsinkin noissa pizza-apin taikinoissa, niin niissä kannattaa luottaa siihen niin kun, veden ja jauhon määrään. Toki jos sä teet ne deseinä tai vähän sinne päin, niin sit niin kun, voi olla hankalaa se, että se taikina niin kun, on liian löysää tai liian kovaa. Mutta se tulee niin kun, ajan mukana se, että kun sä teet, niin sä opit, että mikä on oikea taikina. Mun pääsääntöinen muistisääntö on se, että älä koskaan laita lisää jauhoja siihen taikinaan. Se tiivistyy ja tiivistyy, ja mä kerron kohta, miten se tiivistyy lisää. Moi naamakala, miten menee? En ole pitkäänkaan nähnyt sua. Voi juku, pizzaa. Joo, tai tänään itse asiassa on taikina, eli kyseessä on 24 tunnin kohotustaikina. Eli vasta huomenna 3 aikaan tämä pizzaa voi tehdä. Tai voisin tehdä aikaisin, mutta tällä ohjalla sitä ei kannata tehdä aiemmin. Niin mä ajattelin nyt, kun mä teen huomisikin itselle tai meille pizzaa, niin mä ajattelin, että no kun mä kuitenkin tässä höpöttäisin itsekseni tyyliin tunnin, kun tämä pizzataikina kestää tämän tekeminen, niin miksi mä vaan pistän striimiä päälle. Ja nyt tässä on sitten mahdollisena niin tehdä vielä pizzataikina itsekin mukana, jos haluaa. Ja vielä ehtii siis mukaan, että me ollaan nyt vasta siinä vaiheessa, että meillä on täällä vesi ja hiiva ja vähän jauhaa. Eli jos vielä haluaa mukaan, niin vielä ehtii messiin. Ja voi kysyä kysymyksiä chatissa pizzan tekemisestä. Mä oon nyt heinäkuusta lähtien tehnyt pizzaa melkein joka viikko ja paistanut suurin piirtein 300 pizzaa tässä meillä kotona tuossa sähköuunissa, mikä on tuossa takana. Niin jonkin verran alkaa ole kokemusta näistä hommista. En ole mestari, mutta lupaan kyllä kertoa niin kuin ajatukseni ja ideani ja niin kuin huomioni, koska se on aika synkkää aloittaa alusta. Mutta miten menee naamakala? Ootko pelaillut jotain? Meikä sai arvostelun tuon Blanks vastaan Zombiesin Nintendo Switchille, niin sitä mä oon nyt itse pelannut tässä viime aikoina. Tai no siis, eilähän se vasta julkaistiin, mutta kuitenkin. Vielä pari minuuttia. Odotellaan niitä, jotka hyppäs alus mukaan pizzataikinan tekemiseen. Jos tarvitsee käymään nyt vessassa tai tankata juomista, niin nyt on se hetki. Vielä on se hetki. Tähän pizzan taikinan päälle tulee ehkä semmoinen vähän semmoinen harmaa kalvo. Sitä ei kannata pelästyä. Mä epäilen, että se johtuu siitä, että toi vesi ja niin kuin jauho alkaa tekemään työstöä ja sen vesi nousee vähän sen jauhon päälle. En ole mikään rakentitieteilijä tässä hommassa, mutta näin mä oon sen ajatellut. Se näyttää vähän hassulta ja ehkä vähän oksettavalta ja siltä, että se taikina on pilalla. Mutta niin kauan kuin se näyttää lettu taikinalta, vähän ehkä löysiltä sellaiselta, niin kaikki on hyvin. Vielä minuutin verran odotellaan. Näissä asioissa ei kannata hosua. Ja mä oon tuolla muun muassa Discordissakin sanonut, että näitä pizzahommia niin ei kannata tehdä nälkäisenä. Eli älä ala tekee taikinaa nälkäisenä. Ja jos haluat tehdä niin kuin kauemman kohotuksen kestävän niin kuin taikinan, niin älä tee 24 tunnin taikinaa, jos haluat syödä tänään. Et, niin kuin, tee sitten semmoinen taikina, että se on niin kuin tänään syötävää. Ja sillä pizza-apilla sä voit laskea sellaisen niin kuin suoraan. Ja syyttä suotta on ne niin kuin määrät siellä. Että niitä ei kannata sillä lailla ohittaa. Ja ajatella vaan, että mä teen 24 tunnin taikinaa ja syösin tänään. Sä voit tehdä niin, mutta sun ei kannata.
Sims 4 innostuin tässä viime aikoina pelailemaan pienen tauon jälkeen. Oo, mahtavaa. Eikö se edelleenkin tule aika aktiivisesti kaikkea DLC:tä ja lisäosia ja semmoisia? Tai näin mä oon ainakin ajatellut ja kuullut ja nähnyt. Nonni. Ollaanko taas valmiita jatkamaan? Laitaas taas kuvakulma tonne alaspäin. Sinä me voidaan laittaa pois. Sitä me ei enää tarvita. Naapurit tulee kattoo ikkunan takana, että mitä se lyyräkkä sillä tekee. Elikkä tämmönen taikina sulla pitäisi nyt siellä sitten olla. Ja nyt sitten laitetaan nämä loput jauhot tänne. Ja itse asiassa jos sulla on tämmönen nuolia, ota nuolia. Jos haluat käyttää tämmöistä vispilää, käytä mitä tahansa asiaa haluat. Tarkoitus on se, että kun lisätään tuo jauhoa, niin täällä voitaisiin sekoittaa. Mä itse tykkään käyttää vispilää, koska sitten se kaikki taikina on siellä hiton vispilän välissä. Elikkä vähitellen lisätään, laitetaan aina vaikka 2 desin erissä. Ja sanokaa taas, jos pitää hidastaa vauhtia, niin meikähän hidastaa. Elikkä 2 desin erissä. Hiljalleen sekoitetaan se tänne taikinan sekaan. Aina lisää jauhoa. Mä itse tykkään sekoittaa tämän jauhan tänne rauhassa. Ihan sen takia, että ei jää niitä semmosia niinku jauhopaakkuja. On niitä tullut. Joo. Kyllähän ne jengi sitä Sims 5 jo varmaan haluaisi, mutta saas nähdä milloin se tulee. Onko sitä kuulunut mitään uutta siitä vitosesta? Mä oon nyt tosta Valheimista innostunut, jos puhutaan tämmöstä niinku vähän simulaatiopeleistä, mikä sekin on vähän on, vaikka se on survival. Sitä on tullut vähän jauhettua. Laitetaan toiset 2 ja taas sama homma. Vanhalla koneella oli 1000 tuntia nyt parin viikon aikana, kun asisin tähän uudelle koneelle, niin 70 tuntia. No huhhuh. Sä oot kyllä jauhanut sit paljon. Onko sulla kaikki lisäosat vai pelaat sä vaan tiettyjä lisäreitä vai peruspeliä? Tän takia tykkään siis käyttää tätä, että nyt tää alkaa menee heti tämmöseks niinku kovemmaks. Niin tää on vähän kivempi. Tehdään, plus tänne jää sitä ilmaa jo heti alussa nytte. Tää on taas 2 desiä. Nää vois myös kipata kaikki tänne kerralla, mutta musta on vähän kivempi laittaa nää tänne pikkuhiljaa, niin sekoittuu paha ainakin kunnolla. Se voisi samalla pistää tuosta leivonta-alustasta, mikä mulla on tässä alla. Tää on vankilatuote. Niillä on Suomessa vankiloilla on niitä on kannasti työpajoja, missä vangit tekee puutöitä ja kaikennäköisiä muita töitäkin, mutta varmaan tunnetuimpia vankilat on linnunpöntöistä ja sen sellaisista, niin tää on kans vankilatuote. Mä en muista, oliko tää joku 30 euroa. Tää on siis semmonen irrotettava leivinalusta, joka on tehty vanerista. Jos kotona ei oo mitään semmoista pöytää, millä tehdä taikinaa, niin sitten vaan joku semmonen niin kuin hyvä taso, missä voi leipoa. Putsaa sen vaan tarpeeksi hyvin, niin siihen sitä taikinaa on mukava tehdä. Nyt tää alkaa mennä tälleen aika jauhamaiseksi. Niin kipataan loput tänne. Luovutaan tästäkin lastasta. Kokonaan. Me ei tehdä tällä enää mitään. Jotainkin niistä pienemmistä kamaseteistä puuttuu. Nonni. Mulla ei ole ollut se peruspeli. Nyt sitten jatketaan ihan vaan rohkeasti. Tässä nyt tämän
käsin vaivaamista. Ihan rohkeasti. Kädet sinne vaan ja rohkeasti aletaan vaivaamaan täällä taikinassa. Täällä kulhossa siis tää taikina. Mä yleensä vaivaan tän täällä taikinassa. Tää taikinassa kun kulhossa tämän taikinan. Niin pitkälle, että mulla on suuri osa jauhoista kiinni tässä taikinassa. Sä voit nyt sitten, jos sulla ei ole mitään pöytätilaa, niin sä voit vaivata tän täällä loppuun asti täällä kulhossa. Mut mä vihaan sitä yli kaiken. Niin mä teen näin. Elikkä mä laitan sen tähän näin. Täällä tuli jotain jyrttiä. Ja mä alan tekee tässä pöydällä. Eli jos sä pystyt, niin alat tekee ihan tässä pöydällä suoraan vaan tätä taikinaa. Mä pääsin ehkä ihan vähän siirrän tuota kameraa, että se ei heiluisi niin paljon. Kiitos Duu, että seuraat. Tattis. Pestään kädet, kun kosketeltiin tuota telinettä. Ihan vaan rohkeasti aletaan nyt tekemään tästä. Hyvä kun Simsit löytyisi Steamistäkin, niin sieltä näkee, että nelosen lisäiseltä pakettien yhteishinta on 789,59. Oho, mä käyn ne 8 huntin setti. Tästä nyt sitten ihan vaan tälleen rohkeasti pyöritellään tai kerätään välillä tätä ylimääräistä jauhoa, mitä täältä löytyy. Onko kaikki taikinantekijät vielä mukana? Ihan rohkeasti. Vaan kunnolla. Aletaan pyörittelemään. Ja nyt sitä taikina pitäisi olla semmoisessa kunnossa, että kuten te huomaatte, niin tää ei tartu tähän mun pöytään kiinni. Tää ei tartu tän enempää käsiin kiinni. Eikä sen pitäisikään. Se ei sais. Tässä nyt sitten suurin piirtein tuohon puoleen asti niin vaivaillaan tätä. Tää on semmonen vaihe, mitä ei kannata ohittaa. Jos tän ohittaa, niin sen saa tuntia nahoissaan. Tarkoitan sillä sitä, että tämä kohta on tämän pitsan tärkein kohta. Niin, että jos sä ohitat sen, niin sun on ihan turha sitten lähteä tekemään tämmöisiä pidempiä taikinoita. Sulla voi vähän tuntua tässä pitsassa nyt semmonen kova pinta. Voi tuntua semmosia jauhoklenttejä. Se on ihan normaalia. Välillä ehkä saattaa jäädä toi taikina vähän kiinni tuohon pöytään, mutta sitten kun vaan nopsaa käsillä, pistää vaivate, niin se ei kyllä siihen pöytään jää kiinni. Ja tällä mä tarkoitin sitä, että älkää lisätkö sitä jauhoa sinne taikinaan. Se voi tuntua löysältä, nytkin näette, että vähän jää kiinni, mutta ei. Me ei tehdä sitä perisyntiä, mitä suomalaiset yleensä leivonnassa tekee. Eli menee lisäämään jauhaa. Me vaan nyt vaivataan. Tällä vaivaamisella me saadaan aikaiseksi sitko tänne. Ja myöskin se, että se alkaa se jauho imemään sitä vettä. Ne alkaa nyt työskentelemään keskenään. Me halutaan, että ne työskentelee keskenään. Ja me halutaan saada tästä taikinasta kiinni. Ja tämä vaivaaminen kannattaa tehdä itselleen sopivalla tavalla, eli mitä jaksaa. Tämä pitää jaksaa se vartti 20 minuuttia. Niin mä yleensä teen vaan tämmöistä liikettä. Tämä on mun mielestä ihan hyvä. Jotkut tekee niin, että ne tekee tästä tämmöisen pidemmän. Tämmöisen.
Ja sitten ne nostelee näin. Tämäkin on hyvä keino. Tässä kun venytetään tätä ja nostetaan takas, niin se laittaa sinne sitä ilmaa sisään. Sekin on hyvä keino. Jotkut taas tekee niin, että ne ottaa kiinni, lyö sen pöytää, venyttää kunnolla, venyttää taas, ja sitten tekee taas sen pallon. Ja sitten taas jatkaa. Mutta jos 20 minuuttia heittelet ihan uutena tulokkaana tuota pizzataikina täällä pitkin pöydällä, niin se alkaa jossain vaiheessa tuntua. Ja se saa kyllä hyvää hapatreeniä. Ei tarvitse mennä salille tämän jälkeen. Onko siellä kaikki vielä mukana, ketkä tekee pizzataikinaa? Onko tullut ongelmia? Teemu Peltomaa, oletko siellä vielä? Ymmärrän, että jos tekee taikinaa, niin ei kerkeä kirjoittaa chattiin, mutta huomaa, jos on ongelmia tai joku muu. Teemusta mä tiedän, että se tekee siellä. Tässä nyt ehtis välillä vähän keskustelemaan, että mitä teille kuuluu. En ole taas hetkiä ehtinyt itse striimata. Ollut vähän koulu- ja työjuttuja. Yliopistosta pitää valmistua tuossa elokuun loppuun mennessä. Ja mä oon tässä gradua tehnyt itse. Ja nyt mä perjantaina niin alkoi semmonen e-sports-kurssi yliopistolla. Se on ollut tosi mukava ja vaikuttaa tosi mukavalta. On kiva, kun on kurssi, josta ymmärtää, mutta oppii myös jotain uutta. Se on ihan kivaa. Peliarvostelun rintamalla on ollut tietenkin vähän hiljaista nyt, kun koronan takia niin aika moni peli myöhästyy. Niin ei ole ollut sillä lailla arvostelurintamalla ruuhkaa. Nyt te, jotka teette tätä taikinaa, niin alatte varmaan tuntemaan, kuinka se taikina on muuttunut teidän käsissä jo. Se ei enää tartu kiinni juuri lainkaan. Ja te, jotka ehtineet teet taikinaa, niin tämä on ehkä vähän sama tunne, kun te otatte sinitarraa. Ja se on aluksi sellainen niin kuin tiukka levy. Ja sitten alatte muotoilemaan sitä, kun se lämpiää teidän käsissä. Niin se alkaa olla semmoinen niinku pehmeä. Pehmeä ja joustava. Tai niinku muovailupaha. Ja tää tuntuu vähän semmoiselta niinku pehmeältä vauvan pyllyltä ehkä. Pehmeältä poskelta. Jotkut vois sanoa, että pehmeältä tisseiltä. Sekin on ihan hyvä, jos on sellaista kokemusta, niin voi sitten miettiä. Mutta sillain mä ite. Niin kuin tavallaan, että tämä tunta on niin kuin tämmöinen pehmeä ja joustava. Jos se alkaa menee sinne suuntaan päin, niin se taikina alkaa olla oikea. Sä oot onnistunut ja sä oot menossa oikeaan suuntaan. Nyt jos siellä joku tekee taikinaa ja tajuaa, että ei hitsi, tää mun pallo ei nyt tunnu siltä, mitä toi lyrtsi tuolla selittää, niin kerro mulle, miltä se tuntuu. Kerro mulle, miltä se näyttää. Jos siellä nyt on joku ihan hätää kärsimässä, niin huutakoon vaikka tuossa chatissa, että jos meinaa laittaa mulle vaikka Discordissa, tai Twitterissä, tai Facebookissa, tai Instagramissa viestiä, niin voi laittaa mulle kuvana sen oman pizzataikinansa tilanteen. Jos on nyt joku semmoinen ihan niin kuin akuutti ongelma siellä, niin voidaan katsoa yhdessä. Täällä ollaan kädet taikinassa, hyvä homma. Joo, ei sä ei paljon chattailla siellä, kun kädet taikinassa. En tosiaan, jos jollakin on nyt joku ongelma ja haluaa sillä tavalla näyttää, että, tai kysyä näyttämällä, että onko tämä oikeanlainen, niin saa heitellä sieltä kuvia. Sanokaa vaan, niin mä sitten menen katsoa jollain muulla laitteella ne. Tai tuolla mun tietokoneella. Mä en nyt tässä voi samalla katsoa. Nyt tää alkaa olla oikein tosi mukava sun tässä pöydässä. Ei pitäisi olla hirveästi mitään, jos sulla on musta pöytä, niin sit luultavasti näkyy vähän semmoista jauhoa, mutta sun kädisissä ei pitäisi olla tän enempää mitään. Tää on tosi ihanaa työstää, tää on rankkaa. Ja meikä kun ainakin päässyt korona-aikana vähän pulskistumaan varmaan tuon pizza-ansiosta, niin kyllähän tässä hiki ja hengästyskin tulee sitten samalla.
Mut nyt tää on tämmönen oikein mukava. Se on tosi mukava tehdä tätä. Tän takia on kyllä kiva, että voi vaikka höpöttää tässä samalla striimille, kun tekee tätä, koska meikällä on kyllä aina näitä koirankarvoja täällä. Onneksi minä syön itse vaan näitä pitsuja. Niin mukava höpötellä tässä samalla. Muuten mä aina, toi ikkuna ei ole mun silmien kohdalla, niin muuten mä tässä sitten aina tämän tunni. Yksin on, niin seisoskelen täällä ja hengailen. Nyt kun tää alkaa olla tälleen ihanan pehmeä ja lämmin, niin nyt tästä helpommin pystyy tekemään sen pitkulaisen. Ja nyt sitten voi tehdä, että venyttää, painaa sisään. Venyttää, painaa sisään. Venyttää, painaa sisään. Venyttää, painaa sisään. Ja sitten tekee uudestaan pallo. Ja taas vähän aikaa. Taas vähän aikaa tekee palloa. Otetaan tuolta vähän taas taikinaa. Mitä on jäänyt kiinni tänne. Taas pyöritellä. Taas se tuntuu vähän tahmeelta. Ja mä en rauhassa pyöritellä sitä. Meillä ei mihinkään kiire. Taas se alkaa tuntua siltä tai taikina, että se on pehmeitä. Ei tarvitse kiinni käsiä, ei tarvitse kiinni pöytään. Tehdään taas pitkulainen. Tehdään taas tämmönen pitkulainen. Tämmönen niinku kädemit 2 kilon siika. Taas voidaan venyttää. Se pitäisi alkaa venyä tälläin. Vähän riippuu jauhoista. Painetaan sisään. Otetaan täältä kiinni. Venytetään. Pitäis venyä. Nostetaan taas. Otetaan taas kiinni. Venytetään. Nostetaan. Venytetään. Näettekö? Venytetään, nostetaan. Ja taas voidaan tehdä taikinapalloa. Sitten taas ihan vaan rauhassa. Aikaan taas vaivaillaan. Pohditaan elämän asioita ja mietin, että milloinhan se olisi taas siinä pisteessä, että se voisi taas sitten pistää taas tämmöisessä patonkissa. Tämä ei ole pakollinen kohta, mutta moni tykkää siitä. Nyt tämä alkaa yhä nopeammin ja nopeammin tämä taikina. Sun pitäisi huomata se. Yhä nopeammin ja nopeammin se alkaa mennä semmoiseksi niin kuin hyväksi. Se vielä vähän ratkee, jos sitä tekee liikaa. Mutta se alkaa jo ole aika hyvä. Ja se yhä nopeammin ja nopeammin palautuu semmoiseksi pehmoiseksi ja käden mukavaksi. Ja se ei enää tartu. Nytkin se on ihan tämmönen. Mä voisin tehdä uudestaan tämän heti. Tää on semmoinen kunnon kädenlämpöinen muoveluvaha tai sinitarapallo. Vielä 6 minuuttia aikaa perusvaivaamiseen. Seuraavaksi meillä on vuorossa otan vähän pois noita ylimmäisen. Toi suolet. Iltapäivää. No moi, Anni. Miten täällä menee? Täällä tehdään kuule pizzataikinaa. 24 tunnin pizzataikinaa. Elikkä meikä ajattelee, että huomenna tulee varmaan syötyä pizzaa kuitenkin, niin meikä tässä yli sen tunni yksinään höpöttelee ja kattelee kaapistoja seinämiä, niin mä ajattelin, että no minkä takia mä en tässä samalla sitten striimaisi teille ja näyttäisi, että ne pizzataikina luonnistuu, niin tässä nyt näyttelee, miten tää pizzataikina menee, ja jos tuli alussa mukaan, niin
pysty tekemään tässä samaa tahtia ja kyselemään. Toki vieläkin voi siis kysellä taikinasta. Mut semmoista. Mitäs Anni, sulle kuuluu? Miten menee? Miten on lauantai lähtenyt käyntiin? Ja nyt teillä, kellä on tää pizzataikina tässä eessä, niin te alatte tuntea, kuinka siellä on ilmaa. Aina, kun te pyöräytätte näin, te tunnette, että siellä on ilmaa. Ne alkaa tulee täältä päästä, kun tekee näin. Te alatte tuntea, että täältä tulee vähän ilmaa. Eli siellä on nyt ilmaa sisällä siellä taikinassa, ja niin sen pitääkin olla. Tämän vaiheen tarkoitus on saada se ilma sinne sisälle. Mut joo, ei hätää, vaikka nyt tulee vasta linjoille. Tää on täällä Twitchissä nähtävillä tää pizzavideo, ja sit mä otan tän vielä mun YouTubeen. Et jos haluu tehdä itse tämmöstä pizzataikinaa, niin voisit katsoa tän videon. Ja saa kyllä kysellä Discordissa, Twitterissä, Facebookissa, Instagramissa. Jees, ja kyllä myöhemminkin. Neljä minuuttia vielä tässä vaivaillaan. Tää alkaa olla tämmönen hyvässä kuosissa jo.